Morjesta! Mä oon Santalan Sami, Lakeside Golfin edustuspelaaja. Ja tää on Kuinka kesyttää piru, osa numero 4. Ollaan tosiaan tultu tähän mun mielestä yhdelle Suomen haastavimmista par 4 väylistä pirunpellon 11. Alusta loppuun asti yhtä tuskaa. Strategia, pidä pallo pelissä. Oikealta löytyy pirunpeltoa sen sanan varsinaisessa merkityksessä. Vasemmalla puskia ja lähestymislyöntikin on aika haastava. Tällä väylällä se tavoite on täysin selkeä. Pidetään toi pallo pelissä ja koitetaan selviytyä. Onnistuttiin kohtalaisen hyvin avauslyönnissä. Päädyttiin tänne raffin puolelle, mutta se on tällä väylällä jo pieni voitto, että pallo saatiin tosiaan peliin. 165 metriä jäi vielä matkaa mentävää tolle lipulle, eli todella vaikeasta väylästä on kysymys. Yhtään pidemmälle mä en näe, että tällä väylällä kannattaisi pyrkiä tuolta tiiltä. Väylä kapenee vasemmalta yllättävän nopeasti, mutta se ei sitten kuitenkaan levene samassa suhteessa tuolta oikeasta puolesta, eli todella kapea avaus. Harrastepelaajalle mä näkisin parhaaksi strategiaksi tosiaan koittaa lyödä tuohon bunkkerin eteen avauslyönnin, siitä jatkaa tonne kurkkuun, tuohon 560, siitä nostoo lipulle toivottavasti paarin pokin, maksimissaan tuplapokin kanssa pois tältä väylältä. Se on tälle väylälle hyvä tulos. On nähty ja on tehty paljon isompiakin tuloksia tähän. Lähdetään katsoa, miten tämä kakkoslyönti tästä lähtee sutvaantumaan. Kyseessähän on todella haastava kakkoslyönti vielä, korotettu kriini ja aika vähän kriinin ympärillä tilaa, niin koitetaan tehdä parhaamme. Jaa, loistavaa. Onnistuttiin kohtalaisen hyvin lähestymislyönnissä. Päästiin tänne ylähyllyn päälle, puttipaikalle. Tästä lähdetään taistelemaan paaria reikään. 2 iskua lippureikään, pelaaja 12 ja todella tyytyväisenä paarin kanssa pois. Katsotaan, onnistutaanko tässä vai mennäänkö kirimään hommaa kiinni takaisin tuohon 12. Nyt jäi vähän duunia. Come on. Pallo keskelle, paari korttiin, lippu reikään ja seuraavalle.